Me tutkijat puhumme usein takaisinkytkennöistä ja takaisinkytkentäryppäistä. Se tarkoittaa oikeastaan sitä, että erilaiset asiat liittyvät toisiinsa mutkikkailla tavoilla, joita koetetaan selkeyttää. Ja esimerkkejä nyt on esimerkiksi ilmastonmuutos tai tämä COVID-19. Kun ymmärrämme näitä mutkikkaita kytkentöjä, niin pystymme antamaan päättäjille suosituksia, jolloin saadaan kestäviä ratkaisuja näiden ratkaisemiseksi. Yksi esimerkki on esimerkiksi se, että jollain meistä on korona. Miten se korona leviää? Kosketusten kautta, yskäysien kautta, hengityksen kautta, pintojen kautta. Miten kauan ne virukset pysyy ilmassa esimerkiksi sellaisena, että ne pystyy edelleen tartuttamaan jotain ja vaikuttamaan johonkin. Miten nämä rajoitukset vaikuttaa meidän elämäämme. Kaikkiin näihin tarvitaan erilaisia tieteenaloja, lääketieteen eri aloja, ilmakehätieteitä, oikeustieteitä, taloustieteitä, yhteiskuntatieteitä ja niin edelleen. Ja tällä tavalla saadaan päättäjille ratkaisuja, jotka ovat kestäviä ja ihmisten kannalta mahdollisimman hyviä ja myös ympäristön kannalta. Toisaalta kun tehdään rajoituksia, niin päästöt ilmakehään vähenevät. Tällä tavalla hidastetaan ilmastonmuutosta. Toisaalta jossain suurkaupungeissa jonkun päästölähteen väheneminen voi tarkoittaa ilmakehässä jopa joidenkin muiden asioiden lisääntymistä. Tämä osoittaa tämä mutkikkaita takaisinkytkentöjä. Todellisuudessa ilmastonmuutos, pandemiat, veden riittävyys, ruoan riittävyys ja niin edelleen ovat näitä globaaleja isoja haasteita, jotka liittyvät toisiinsa ja kytkeytyvät toisiinsa. Thank you.